Se euro on hyvä konsultti. Jos se ihminen saa sen suoraan, se tietää, että siellä tilaa, se ajaa sinne, hoitaa ne asiat ja lähtee kotiinsa. Ei tarvitse ruveta etsimään eikä kierrellä. Sitten jos tulee joku maanalainen parkki ja se taas maksaa, niin ihmiset vitsi sitä käydä, koska se taas menee prismaan muuhun. Jos tuon Tapulinmäen, tuon rinteekon kaivaa, niin sinne Sorarinteisen tekeminen hillittää. Oli Hämeenlinnan ja Tampereen puristuksessa, meidän nuorkauppakamarissa siihen aikaan me tehtiin tutkimuksia siellä pysäyteltiin lauantai-aamuisin autoja, jotka pisti vilkkua Tampereen suuntaan, että minkä te olette menossa ja paljonko aiotte käyttää rahaa. Ja sieltä mentiin huonekaluun. Saataisiin mahdollisimman paljon asiakkaita. Tietysti ongelmana on tietysti, että tässä on tuo kilpaileva lentolan alue, joka vetää ihmisiä, mutta se ei oikein täytä sitä asiaa, että kunnassa pitää olla sydän niin kuin ihmisellä. Eli tämä keskusta, jossa on uusi kulttuuritalo, uimahalli ja paljon muuta, niin täällähän se ihmisten tapaaminen pitäisi tapahtua. Ruokaravintola, kunnollinen, tämmöinen joku toi tehtävä. Ei siinä ole. Täytyy mennä tonne. Ariana on taas afganistalainen, se on tässä 5 kilometriä. Ei tässä ole semmoista viihtyistä. No torihan olisi aika hyvä paikka. Nimenomaisesti. Osaatko Marko sanoa toimia, niin voittaa siitä, että sulla on positiivinen. Totta kai. No nythän me ollaan tietyllä tavalla niin kuin rajattuneessa tilassa sen suhteen, että meidän puistomahdollisuudet tähän keskustan alueet on hyvin rajatut. Nyt kun tuossa nousee kerrostalo eikä puistoa tuohon. Joo. Mutta mun mielestä se vihreitä voi rakentaa isompana tai pienempänä, mutta se vihreä elementti täytyy suomasta ilman muuta tuoda siihen. Samaa mieltä. Tämä, mikä mun mielestä on tämä kaiken avain, niin tämän tilan käytölle se on tämän parkkeerauksen uudelleenjärjestäminen. Ja parkkeerauksen uudelleenjärjestäminen, niin se tarkoittaa, että se menee parkkihalliin jollakin tavalla. Silloin täytyy kiinnittää erityistä huomiota, ei niinkään mistä sinne ajetaan ja mistä ajetaan pois, vaan mistä kuljetaan ylös ja niin mitä se ihminen kulkee. Että se niin kuin ohjaa niitä asiakasvirtoja niin, että se on niin kuin kauppojen ja muiden palveluiden kannalta mielekästä. Mitä mieltä te olette tästä niin kuin toriin? No torihan on nyt, sehän on tässä ja sitten tässä on aika laajalti on niin pysäköintiä ja linja-autoasema. Tämä oli menossa uusiksi tämä linja-autoasema. Joo, se pitäisi purkaa ja rajoittaa pakkoa. Sä kehut, että se on muodostumassa pikkusen, että tälle puolelle tulee jopa tämmöistä, niin kuin, tämmöinen, siis tuohon kohtaan syntymässä tämmöinen. Mutta kun talot nyt joskus valmistuu, niin siihen tulee mielenkiintoinen aukio. Ja sitten tosiaan tälle puolelle pitäisi saada sitten semmoista toimintaa vielä, että siinä tosiaan tullaan niin kuin just vaikka nyt se lapsiperhe. Että se lapsiperhe. Linja-autoasema. No, toihan on tehokas. Mä oikeastaan ihmettelin, että ne liikennelaitoksella tai kaupungin seutuliikenteessä hyväksyy tuolla sen mallin. Ajattelin, että ne olisivat tällaisia vanhoja perinteisiä. Aika tehokas. Markku piirsi tämän köyhän tuohon. Aika tehokas. Tämä vuotaa vähän niin kuin laidoilleen ja sitten kun tämä on näin niin pitkä tämä toritila, niin tänne mahtuisi ehkä lisääkin rakentamista tähän laidoille. Mikä teidän näkemys? Onko teidän näkemys? Jaa. Yhdistämistä ja että ehkä tämän korttelin tai tuon rakennuksen kehittämistä, että se on aika huonossa kunnossa ja ei ole kauhean asianmukaiset tilat toimituksellekaan siellä. Tämä on sen verran keskustelua siinä kiilukaakun Niin, no kyllä se mun puheessa on keskusta, mutta se on ehkä tuossa keskustakorttelin ulkopuolella. Niin, Tämä on vähän kuinka me mielletään tämä keskusta. Sen meidän puheessa keskusta lähtee täältä jostain puoli kilometriä tänne suuntaan jatkuu. Niin. Joo. Ja miten sitä on viety nyt niin kuin nykyiset rakennukset hulehtaneita näyttävyyttä korkeilla rakennuksilla, asunto- ja hotellikattotarissa-ravintola. Eikö täällä sano visioida? Niin, joo, superhyvä. Tai siis itsekin niin tuntuu surulliselta, että järvi on niin lähellä, mutta se ei tää niin ollenkaan aisti siellä. Jos on korkeitten kuilu tässä, vielä yksikin lisää, niin se on liian kova kaikupohja liikenteen melu. Ja sen jälkeen ei täällä ole kiva asua. No mikäs sitten on tää
mutta se linja ikään kuin on. Joku tai en voi harrastaa. Ja sitten mä nopsasti tässä luin kaikille sitten nimettöminä nämä oman luokan jutut. Ja yllättävän samanlaisia, eli täällä korostuu tosiaan tämmöiset köysiratapaikat, parkour-paikat, skuuttiparkit, skeittiparkit, kiipeilyparkit. Sitten täällä on tämmöisiä superparkki, joka pitää siis ilmeisesti nyt sisällään kaiken niin tämän. Nämä ei ole huvipuistoja, vaan nämä on just niitä, missä itse omalla keholla liikutaan ja kiipeillään ja tehdään ja niin kuin semmoisia tosi toimia. Pitää rakentaa nyt hyvää. Säästä isot puut. Ne 300 metrin juoksurata. Raskotalojen ja kentän ja sitten tavallaan tämä rannan alue. Niin olemme ideoineet tämmöistä melko tiivistä perheasumista tänne, että kuitenkin keskustan lähellä ollaan, niin se saa olla tiivistä, mutta omaa vihaista sitten kuitenkin. Tuossa kuulemma sisäilmaongelmia ja kaikki niitä no 70-luvun valuvikoja, niin siellä ainakin Kangasalan Sanomien suunnalta niin toiveita lähtee vähän kehittää sen tiloja. Ja ehkä sitten myös on ollut puheita tästä hotellihankkeesta ja sitä on vähän aikaisemmin kaavailtu tälle alueelle, niin vähän mietinnässä, että pystyisikö näitä vähän jotenkin ehkä yhdistää näitä aiheita ja toisaalta konseptina sillä, että kun täällä on niin julkisempien toimintojen alue, niin sijoitetaan isot kaupan yksiköt siihen. Sitten täällä on asuminen, niin tämä korttelin pohjoisreuna liittyy niin kuin siihen asumiseen. Ja sitten tulee vielä niin kuin liike- ja toimitilaa suojaamaan sieltä mahdollisesti tulevan moottoritien melulta. Ja alikulku, se on meistä hyvä idea. Me esitellään meidän suunnitelmassa. Me tullut 12 ollaan päivän täällä. Me päästään rajoittaessa koulutuslaisten niin toimijoiden kanssa suunniteltuamme päätettiin, että erinäisiä asioita sinne täytyy tehdä. Niin toi Paakarihan on oikein tosi mukava paikka. Ja siellä Tapolimäen päällä on tää seurakuntasali, jolle niin kuin nykyisellään seurakunnalla ei ole ihan hirveästi käyttöä. Nyt kuitenkin sitten selitettäisiin meidän. No onko sitten jotain, tuleeko teille ideoita, että mitä tähän voisi vaikuttaa uutta, vaikka joku mikä tahansa leikkialue tai liukumäki tai mitä kaikkea? Eikö mitään? Parempi joku pyörätie jonnekin. Sisääntuloportti. Kuinka realistista tahansa. Nämä on ihan semmoista aika pientä rakentamista suhteutettua tonne. Tää voisi olla jotain niin kuin about vaikka 3 tai 4 kerroksista. 3 tai 4 kerroksista. Tässä taaempana voisi olla. Tehdään tämä ensinnäkin 2 vaiheessa. Ensimmäisessä vaiheessa tehdään semmoiset alueet, jotka pystytään tekemään ilman, että kosketaan autoja. Parannetaan olemassa olevaa ja nostetaan sieltä semmoisia kohokohtia esiin. Tämä on tosi hieno alku semmoiselle julkisten aukioiden sarjalle tässä Kangasala. Nyt sitten kun tänään näitä suunnitelmia esitetään, niin mitään ei ole vielä rakentamassa, mutta toivottavasti ne herättää semmoisen keskustelun, että millaisia tapoja on että kehittää tästä entistä viihtyisämpi kunnan keskus. Muutetaan tuo torin itälaidalla oleva katu kokonaan kävelykaduksi, otetaan se osaksi tätä niin kuin nykyisellään kaupallisessa toiminnassa olevaa toriautiota. Ja seuraava toimenpide on, että rakennetaan sinne lisää uudisrakennuksia, jolloin saadaan sitä toria rajattua paremmin. Ja seuraava toimenpide on, että osoitetaan sinne toimintoja. Jos me jätetään se vaan tyhjäksi alueeksi, niin se ei ehkä tarjoa tarpeeksi ideaa.
ehkä kauppakeskus, mitä vaan, bänditiloja, lääkäripalveluita, kaikkea. Yhdistetään voimat. Ehkä hotelli, voi olla yhteydessä uimahalliin. Kangasalan Sanomien tilat ei ole heille asianmukaiset, ehkä virastopalveluita, ehkä asumista. Kaikki olisi lähellä toisiaan, kaikista on helppo päästä. Saadaan elinvoimaisuutta keskustaan. Uimahallin tilat paukkuu jo nyt, ehkä tämän kautta löytyisi mahdollisuus laajentaa sitä, luoda uutta maamerkkiä ja kohtaamispaikkaa, joka tuo elämää keskustaan. Vihreätä puistoa, jonka piha-alueella saadaan kaikki aktiviteetteja, istuskelupenkkiä, kiipeltäviä taideteoksia. Vapaavuotisempaa pienyrittäjyyttä. Sitten seuraava askel, niin nimenomaan tämä isompi market, eli sinne supermarkettia vastapäätä tiivistetään vähän ramppeja, jolloin saadaan siihen pikkasen isompi rakennuspaikka, niin siihen toinen iso market, josta sitten kasvaisi tämä näköalapaikka, eli ja myös tämmöinen niin valtatien varren maamerkki, eli palvelutalotorni, ja siellä tietysti kattoterassi, ravintola myöskin huipulla. Sitten seuraavana voitaisiin tehdä noita kunnan omistuksessa pääosin olevia tontteja, eli siihen asuinrakentamista ja samalla konseptilla eli rakentamisessa niin tuntuu tärkeältä, että ei uudisteta kerralla, vaan tosiaan voitaisiin jättää siihen ainakin alkuun jotain fragmentteja, niin tämä olisi ainakin, tässä on hirveän kaunista tiiviseinää, niin ehkä tuosta voisi yrittää kehittää sen niin kuin julkisemman verstastalon, jossa sitten voisi toimia vaikka joku yhdistyksen pyörittävä kahvila. Eli tämä asuminen, sitten että minkälainen on semmoinen kaupunkimainen saapuminen Kangasalle. Et nyt tavallaan kun tulee tuosta liikenneympyrästä sisään, niin sen jälkeen ehkä on Kangasalla, mutta sitä ei ole kyllä huomannut ehkä 100 metriä aikaisemmin siinä kirkon vierellä. Sitten ehkä rohkeastikin katsoa näitä vanhoilla rakennuksilla uutta käyttöä, esimerkiksi nyt tämä seurakuntasali. Ja kuitenkin saapuminen ja sitä korostamaan sitten tämän seurakunnan tilat voisi esimerkiksi koota tuohon samaan pisteeseen. Sitten me kutsutaan tätä hotellia enemmän pensionaatiksi. Sitten pari sanaa kohta. Julkinen aukio tuohon kulmaan. Ne on semmoisia keskustan tuntumapalveluja. Sitten muuten oikeastaan vain tämmöistä asumista ja erilaista uusia ideoita myöskin vähän siihen, että mitä majoittuminen tulevaisuudessa on. Tässä vähän tarkemmin. Parantaminen sekä niin kuin toisaalta autoreittien puolesta, jossa sinisellä näkyy niin kuin autoreitti, ja sitten toisaalta näiden kevyen liikenteiden reitistöjen kannalta, että sitä yhteyttä sinne parannetaan ja selkiytetään. Ja sitten näitä viheralueita kytketään toisiinsa tällä kevyen liikenteen reitistöllä. Ja sitten tämä Harju ja sen alueen kehittäminen, eli siellä säilytetään tämä luonnon tila sinänsä, mutta tuodaan sinne jotain niin kuin toimintoja, ulkokuntosalia, tällaista kiipeilyaktiivipuistoa, liukumäkeä, leikkipaikkoja, sellaisia, jotka sopii kuitenkin sinne luonnonympäristöön. Ja loisi tällaista aamusta iltaan aktiivista kaupunkitilaa, ei tällaista vaikeasti lähestyttävää virastotaloa, vaan että siellä olisi niin kuin katutasossa ne palvelupisteet virastotoimintojen ja toisaalta sitten tuodaan sinne liiketiloja yhtä lailla niihin tiloihin. Se vähän on sellainen ongelma, että just tämmöinen ehkä jonkinlainen keskittyminen jollain aikavälillä voisi olla ihan niin kuin mielenkiintoinen ja varmasti niin kuin kauppaa elävöittävä. Että jos autolla tullaan, niin yhdellä pysäköinnillä selviäisi koko sen ajan, mitä täällä keskustassa asioi. Että nyt varmaan vähän tulee sen verran, että siedellään sitä autoa aina, minne nyt ollaan menossakin. Ja se ei välttämättä ihan kauhean mukavan tuntusta eikä miellyttävää. Mä tiedän kangasalalaisena ollen ikäni, että siitä on suuri vastustus, mutta voisiko ensin kunta ajatella sitä, että rakennettaisiin tuohon Pillitien kohdalle se niin sanottu urheilukenttä, jossa olisi tämä talviyhdistön mahdollisuus, ja päiväkoti sinne. Sitten tuohon pystyisi rakentamaan. Muuten se tulee semmoinen vastustus. Tosi hieno keskusta ja tässä on paljon potentiaalia, vaan niin kuin just kaikki käyttämättömät alueet otettaisiin käyttöön, että se ihmisten tänne tulo helpottuisi sitten, että heillä olisi täällä tekemistä ja voisi oikeasti olla tuolla luonnossa ja tulisi yhteisöllisyyttä lisää ja muuta. Ja sitten saataisiin tosiaan tänne myöskin yrittäjiä sekä tulemaan että pysymään.